Moro vaan katsot seuraamassa kotia. Tässä videossa mainostaa Monster Lewis Hamiltonia. Let's go! Elikkä ensiksi avataan. Nyt otetaan ensi hörppäys. Oi, hyvän makuna. Tää maistuu niinku ihan monelle niinku hedelmälle. Mä en niinku tiedä, hedelmä, joo. Erittäin hyvän makunen. Maku on tollainen 4/5. Törkki on kyllä nätti, kattokaa. Erittäin nätti. Laitakaa tälle videolle like, jos haluatte lisää maisteluvideoita.